Tässä jaksossa vierailemme Meie Gruusia leipomossa Mustikakeskuksessa. Maistamme aitoa gruusialaista hatsapuria ja katsomme, miten se valmistetaan. Käymme SSS-radiolla tervehtimässä Reinin Tapsaa, viemme parit tuliaiset ja kysymme kuulumiset. Tuttuun tapaan mielenkiintoista tarinaa riittää. Poikkeamme myös joulutorilla, käymme tutustumassa mitä kaikkea on tarjolla ja aistimme torin tunnelmaa. Tervetuloa mukaan! Meie Gruusia hatsapurileipomoita on Virossa 6 ja Liettuassa 1. Olemme nyt Mustikakeskuksessa, jossa Roland toivottaa meidät lämpimästi tervetulleiksi. Joka aamu täällä valmistetaan erilaisia leivonnaisia, suolaisia ja makeita piirakoita, kuin myös lounasruokaa, mutta leipomon päätuote on hatsapuri. Hatsapuria löytyy 3 eri versiona. Hatsapuri megruli, jossa juusto on sekä sisällä että myös päällä. Niin sanottu perinteinen gruusialainen hatsapuri imeretian, jossa juustoa on vain sisällä. Sekä hatsapuri adjaruli, jossa kananmuna on keskellä. Juomapuolelta erikoisuutena löytyy 4 eri makuista gruusialaista limonadia, joista hatsapurin kanssa testasimme vaniljaa. No niin, nyt me saatiin tää adjaruli tähän näin ja kuulemma tällainen tää niin tehdään oikeaoppisesti, että sekoitellaan tätä juustoa. Tässä oli siis munaa ja voita ja sekoitellaan tosta noin ja sitten otetaan tosta tommonen palanen ja tätä kuulemma vähän voi myös ottaa tällä. Täytyy sanoa, että rasvaprosentit on ainakin kohdillaan. No. Onhan tää nyt ihan mielettömän hyvän makuinen. Tässä tulee siis toi juusto, voi ja kananmuna. Tähän saa aika kivan. Taikina tuntuu tosi mukavalta kyllä kai. On tää niin kun, en mä oo koskaan maistanut tämmöistä. Mä otan tuolta toisestakin päästä tuon pään, koska tää on näköjään hyvä dippailla. Saatiin tähän näin, hatsapurin kanssa suositeltiin limonadia, joka on siis georgialaista chandukeli limonadi, jossa on vanilja. On tässä tää maku. Ja voin kyllä sanoa, että en oikeastaan niin tiedä, Suomesta ei löydy tällaista limonadia. En ainakaan mä tiedä, mutta on vähän erilainen perus jaffa. Ja sopii kyllä hyvin taittaan ton hatsapurin vähän tommonen rasvasen ja suolasen maun, niin tää vanilja limonadi sopii kyllä oikein hyvin. Suosittelen. Käy tutustumassa tuotteisiin nettisivulla meiegruusia.ee. Roland ja Meie Gruusia leipomon väki toivottaa hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Tere Soome rahvas, kõik kes vaatavad. Aitäh teile, et osa teist on meil külas. Olete kõik oodatud meie pagaritesse. Meil on 6 pagarit Tallinnas ning selle info te leiate Instagramis. Soovin teile häid jõule, head uut aastat ning samuti ootame teid kõiki, ütlen veel kord, proovima meie hatsapurisid. Kõik head! Jes, siitä onkin nyt vierähtänyt pikkasen aikaa, kun me ollaan oltu täällä viimeksi, niin miltä tämä 1,5 vuotta tai oikeastaan kohta 2 vuotta on nyt radion toiminnan kannalta niin kuin näyttänyt ja miten teillä on mennyt? Onhan tämä aika erillinen vuosi ja kuitenkin ollaan tässä taisteltu ja tuossa kerroinkin, että DJ Urkin kanssa me ollaan tehty tätä radiota ja meidänkin porukasta on pari saanut koronaviruksen ja ei se mikään helppo juttu ole ollut. Ja sitten tietysti tuo matkailupuoli, itse asiassa itse olen vähän suruissanikin sen puolesta hotellia, kun itse olen ollut niin monta vuotta niissä hommissa, niin että miten he selviää. Mehän selvitään sillä, että meillä on niin pienet kulut kuin maan matosella, niin se on ainoa tapa meidän mennä eteenpäin. No miten sä näet radion merkityksen nyt tällaisessa tilanteessa, kun tässähän on ollut tämmöisiä lockdowneja ja muita, niin onko radion merkitys sitten tällaisena aikana korostunut? No tietysti kuuntelijoilta olisi kaikkein paras sitä kysyä, mutta silloin joskus kun me haettiin radiolupia, niin me vedottiin siihen myöskin, että jos tulee joku kriisitilanne, pandemiasta ei ollut tietoakaan,
vaan mä ajattelin enemmän tällaisia Pariisin tapaisia terrori-iskuja tai jotain muuta, niin radio on yksi nopein tapa tiedottaa näistä asioista. Sitten mä itse ajattelin vähän mielessäni, että eihän tällä nyt mitään tapahdu kuitenkaan, että ei tämmöistä tarvita varmaan ikinä, mutta pistetään se näihin lupalappuihin kuitenkin, että niin kuin, vähän niin kuin se, että se korostaisi radion tärkeyttä, niin kuin se korostajakin. Ja niin sitten tuli pandemia. Ja tämä pandemia, kuinka ollakaan, niin se muutti tämän tilanteen ihan täysin. Me tiedotetaan siitä joka päivä, mitä tapahtuu, mitkä on luvut ja mitä tällä tapahtuu. Ja just äsken katsoin ne meidän kuuntelijaluvut tähän päivään netin puolella. Klikkauksia yli 5 minuuttia, ollut taas yli 1 700 000 on käynyt meidän netin kautta kuuntelemassa meitä, että ne on se aikamoisia lukuja ulkosuomalaiselle radiolle kuitenkin, että mä uskon, että jotkut saattaa olla kiinnostunutkin meistä ja kuunnella, että missä mennään. Ja yksi asia on siinä, että kun Yleisradio tiedottaa ja Ilta-Sanomat kirjoittaa ja Iltalehti kirjoittaa, niin erilaisista Tallinna-asioista, joskus tuntuu siltä, että kun lukee niitä juttuja, niin ne ei ole niin syvällä kuin me ollaan. Että ne kirjoittaa sitä pinnasta, minkä ne näkee. Ja mitkä ehkä viralliset instanssit kertoo heille. Mutta mitä tapahtuu ruohonjuuritasolla ja kadun tasolla, mä otan aika paljon tuossa ulkona, kun käyn ja kuljen tässä talossa yrittäjien mielipiteitä, miltä tämä tuntuu, mikä tämä juttu on. Esimerkiksi tänään olen keskustellut siitä, että ehdottomasti pitäisi olla jo pakkotestaukset niille, jotka Afrikasta tulee. Siellä nimittäin porukka käveli vaan ohi jälleen tämän testauspisteen ja määrätty porukka menee sitten kotiinsa ja kutsuu toiset kylään ja se onkin sitten sitä mukaan selvää. Ei siellä tarvitse olla kuin yksi tartunta joukossa. Niin me saadaan sitä tietoa niin kuin olemassa kontakteihin ihmisiin ruohonjuuritasolla. Eli tässä korostuu nimenomaan SSS-radion riippumaton asema ja tietysti se syvä integraatio, kun te olette suomalaisena radiona kuitenkin olette syvällä tässä virolaisessa yhteiskunnassa. No näin mä näen sen. Ja sitten monta kertaa ollaan korjattu ihan virheitä. Ihan suoranaisia virheitä. Mä en nyt tarkoita, itse teen koko ajan kirjoitusvirheitä, mä arvostellaankin siitä. En mä mitään osaa kirjoittaa, niin kuin tulee kaksoissanavirheitä ja pilkkuvirheitä, mutta faktoissa pitäisi olla se, kuitenkin se fakta olemassa. Tietysti mielipiteet on sitten erikseen, niitäkin tulee esitettyä ja niistä voi olla kuka mitä mieltä hyvänsä omista mielipiteistä, mutta ne tietyt faktat pitäisi olla kunnossa. Käännetään kuitenkin katseita pikkasen tulevaisuuteen, niin miltä SSS-radion tulevaisuus nyt näyttää? Mä luulen, että aika hyvältä tässä, jos tämä aika on menty yli, niin mennään varmaan melkein mikä aika tahansa yli. Eli seuraavaksi soittelen tuonne teknilliseen virastoon ja jälleen kerran sitten saa varmaan heidät nousemaan korvanipukat punaiseksi, kun sanon, että me tarvitaan Pärnuun ja Tartoon taajuus. Noniin. Eli jotain täytyy keksiä niin kuin eteenpäin. Laajennushankkeita on siis luvassa. No joo, tietysti siihen tarvitaan rahaa ja sitten tarvitaan se taajuuskin. Itse asiassa äänenhän saa aika helposti liitettyä radiolla mihin hyvänsä. Aina kun me ollaan käyty täällä haastattelemassa, niin sulla on ollut toi keltainen muki tuossa ja sä ootkin ehkä tullut tutuksi tosiaan yhtenä vankimpina ulkosuomalaisena Rauman Lukon kannattajana, koska olet sieltä. Ja mulla on ollut nyt, mä oon ollut tuolla Rauman teatterissa vähän vierailemassa ja
Rauman Lukko on käynyt katsoa meidän otteluita ja sitten me ollaan saatu lahjaksi sieltä tällaisia pipoja ja mä nyt en tällainen näin niin kuin sitten tamperelaisena ja Tapparan kannattajana niitä ole itselleni laittanut, niin mä päätin, että mä lahjoitan nyt sulle, kun sä tykkäät käyttää pipoja, niin nyt sulla on 2 erilaista Lukon pipoa sitten tulevaisuuteen. Tämä on siis aivan loistava juttu ja nyt asia on niin, että minustahan on tullut nyt, täytyy se televisioon sanoa, että kaikki se kuuluu. Minä olen pappa nykyään. No niin. Ja mä olen pistänyt myöskin tyttärelleni, mä nimittäin, se on kauhistuttava asia, tapahtui varmaan, olet samaa mieltä mun kanssa, nimittäin Bidenin lapsen lapsi oli Helsingin IFK:n paita päällä ja sen huonompaa Suomi-kuvaa. Et yleensä näihin tilaisuuksiin pitäisi asiallisesti pukeutua, eikä sellaisten kaikenlaisten punaisten paitojen kanssa. Ootko se samaa mieltä? No mun täytyy olla tällainen, mä pyrin pitämään nyt tässä journalismin roolissa niin vähän puolueettomampaa roolia, mutta sanotaanko, että ton suuntaisia ajatuksia voisi olla. Joo, niin, mutta ehdotin sinne Saulille, Saulihan on Lukon kannattaja, jos et tiennyt, Niinistölle, että jätetään ne Hornet-kaupat tekemättä tämän jälkeen. Kyllä. Hei, kiitoksia oikein paljon. Hyvää uutta vuotta, hyvää joulun odotusta tässä näin. Ja jos haluat vielä lähettää terveisiä sitten katselijoille täältä SSS-radiolta ja uuden vuoden toivotuksia. Kyllä, oikein hyvää ja rauhallista joulua ja hyvää itsenäisyyspäivää myöskin kaikille ja tietysti turvallista sellaista terveyttä kaikille ja mennään kohti uutta vuotta ja eletään eteenpäin. Moikka vaan. Aitäh. Joulun perinteet Tallinnassa. Tästä kuuma klöki ja sitten kattelee kuusta. But as long as you love me so. Harmi, ettei ole hirveä nälkä. Kaikesta jouluisesta tunnelmasta huolimatta työryhmämme valtaa alakuloisuus ja tietoisuus siitä, mitä seurauksia pitkään jatkunut pandemia on aiheuttanut yrityksille ja ihmisille, joiden toimeentulo riippuu turismista. Lieneekö kyse siitä vai luihin ja ytimiin asti tunkevasta jäätävästä viimasta, päätämme vetäytyä läheiseen ravintolaan nauttimaan kuumaa hehkuviiniä. Leikittelemme ajatuksella, jos olisimme rikkaita, ostaisimme joka kojusta tuotteita 1,000 eurolla ja kehottaisimme jakamaan ilmaista klökiä ihmisille. Joudumme kuitenkin tyytymään tilaamaan pari lasillista viiniä ja ehkä vielä pari lisää. Näitä kun tästä 10 siemailee, niin kyllä lämmin tulee. Siinä oli tämänkertainen Minun Tallinnani jakso. Nyt kotia kohti. Oikein mukavaa joulun odotusta kaikille teille.